Terve taas, ystävät, rakkaat, Maitsemasokista täällä jälleen, ja kiittikää onnellinen, että minä en ole hirvittävää pässinpää, ja en ole täysi kultakala, nimittäin mä meinasin unohtaa täysin, että multa loppuu videot kesken. Elikkä tällä hetkellä, kun mä tätä nauhoitan, mulla olisi ollut tasan yksi video julkaistavana, ja seuraavan kerran olisin kotona, luoja tietää milloin. Joten, siinä tässä meinasi käydä huonosti, sanotaan vaikka näin, ja... Mutta ei se mitään. Tällä kertaa saatte pari erää laittankeilla, tiedäisikö laittankeilla. Ja sanotaan, että näissä on nyt näissä tulevissa videoissa. Lähipäivinä tulevissa videoissa tulee olemaan, siis World of Tanks videoissa, tulee olemaan semmonen pieni yhteys, että näissä kaikissa on nyt sitten tilaaja replay myös mukana. Eli ne on joko pelkästään tilaaja replayta tai sitten että minä ja sitä sen jälkeen tilaaja, tai tilaaja ja sen jälkeen minä. En tosi muista, tuleeko missään kohtaa niin päin justiinsa, koska on niin paska ja tilaajat on vaan paljon parempia kuin minä. Mikä takia mä jos pidän tätä kanavaa yllä, kun te olette mua parempia? Mä pistän kanavan pois. Ei vaan. Mutta nyt niin. Elikkä. Mikä mahtaa nyt siis olla tämänhetkinen keissi? Tämä matsi on siis Spice Panzerille, eli SPYC:llä pelattu. Elikkä Tierseiska saksalainen laitti. Tätä on varmaan ollut tässä viime aikoina aika paljon laittankeista. Tierkasi matsi Mainz-kenttä. Käytännössä parempaa matchmakingia ei juurikaan pysty saamaan. Ja nyt kun katsotaan karttaa, niin meillä ei tänne Capin suuntaan tässä Encounter-versiossa. Ei mennyt kukaan. Joten tämän videon aiheena on, tai tämän replayn aiheena, ei tämän videon, aiheena on se, että pistetään Spice Panzer etulinjaan. Ja ei muuta kuin resettiä vaan pesään, siis sitten kun osun. Noin. Pysy ihan hetkisin. Okei. Mutta et sätä resettiä saada ja mä oon saanut assistia, toi oli ihan, siis ei ollut sitten ampumun sitten pikkusen ylemmäs tähätä, niin olisi ollut mahdollisuudet läpäistä, mutta sekään ei olisi ollut taattua se läpäisy siinä. Nyt siellä kukaan ei ole kiinnostunut tällä hetkellä meikäläistä, joten olen ladannut, joten mentiin vaan ja Tiger 1 meni suojaan. Ei se mitään. Käppiä on nyt resetattu ja Cromwell B tulee mun kaveriksi, joka on tietenkin oikein mukava. Oikein kiva saada joku kaveri välillä mulle. Ei tarvi ihan yksi olla. Noin. ISN tornin läpi suoraan ja sitten mänti. 1200 vahinkoa, no ei mitenkään ihmeellistä nyt silleen varsinaisesti, mutta hevitenkkejä vastaan ja käytännössä mä resettasin täällä käppiä. En sanonut, että en siis todellakaan en kärrynyt tätä matsia, ei missään nimessä. Mutta he vaan, että välillä laittankilla joutuu menemään etulinjassa. Joka ei tietenkään yleensä hirveän kiva oo. Siitä KV3:sta resetti, Tigerista resetti. Ja siis käytännössä mitä mä tästä niinku sain oli base defense pointteja. Ja niin, no, sanotaan nyt sitten vaikka niitä mä sain siitä vähän VN8 ja FGNC, mutta niinku se, että en ollut ratkaisevassa roolissa nyt varsinaisesti, mutta no, base defense pointtien lukumäärä ainakin oli merkittävä. Sanotaan, että mä sain defender mitalin tästä. Ja kyllä nyt loppujen lopuksi ihan hyvät damagetkin tästä on saanut. Että 1972 vahinkoa. Not bad, not bad. Ja mä en muistaakseni itse asiassa kerkikään mihinkään muun tästä. Tää oli tähän päättyvä matsi. Mutta hei, mennään katsomaan tämän matsin lopputulokset, että päästään siihen toiseen matsiin vielä. Ja sieltä mä sain Defender-mitalin tosiaan, niin kuin mä uhosinkin jo. 932 avustettua vahinkoa, 1972 tehtyä vahinkoa, toiseksi eniten tein vahinkoa. E2-pitoinen teki enemmän ja teki myös tappoa. Mä en ainuttakaan tappoa saanut Base XP:tä 826, ei mitään ihmeellistä loppujen lopuksi. Base Defense Pointteja 74, eli 4 enemmän kuin mitä vaaditaan siihen
minimiin, että saa tuon merkin, mutta ei se mitään. Ihan silleen näpäkkä etulinja tättärää siihen, mutta eiköhän näytä mitenkä niin kuin oikeasti tehdään laittainkillä damagea, ei mitään tämmöistä nösväilyä, vajaa 2000 vahinkoa, vaan pistetään ihan niin kuin kunnon myllyt päälle. No, tällä kertaa meidän päätähtenämme on sitten MC-tankki, eli MC-tankki näyttää nyt sitten, että miten laittainkillä nyt oikeasti pelataan, ei mitään tuommoista nösväilyä, mitä mulla oli, vaan näin näytetään T1:lle Tier 7 jenkkien laittainkillä samantyyppinen periaatteessa kuin Spice Panzer Autoloader kummallakin käytössä. Okei, T1:llä ei ole muuta valittavia kuin Autoloader. Että mutta Spice Panzerillakin se Autoloader on ihan hauska vempareilla, että mä oon viime aikoina käyttänyt pelkästään sitä Autoloaderia, en mä jaksanut vaihtaa enää takaisin. Mä oon oppinut pelaamaan sillä. Ja omat vahvuutensa löytyy ihan selkeästi siitä, mitä en ikinä kyllä varsinaisesti kieltänytkään. Mutta anyway, katsotaanpas mitä tästä matsista saadaan aikaiseksi. Ensinnäkin 55% matsi, eli se on vielä tiukoilla, ei tässä mitään takeita ole mistään. Ja ei kannata noin aggressiivinen kuitenkaan olla ehkä. Nyt on kuitenkin spotattu. Nuo proxy spottaa sua koko ajan tossa, toi T150-kin näkee sut. Paitsi että se tekee nyt jotakin ihan muuta. Oi, kato, se heräs, sillä taisi olla epilepsia kohtaus, kun mikä se, ui, se oli vähän huonosti tähätty, tähtäisi liikaa sinne sivulle. Mikä se nukkuma? Ähässäkkä, narkolepsia, sehän se oli. Epilepsia on pikkusen eri juttu, mutta no aika lähekkäähän taitaa olla. Lepsijoita molemmat. Joo, epilepsia ei ihan ollut kuitenkaan. Ei ollut vilkkuvia valoja varmaan siellä. Tai no en mä tiedä, saattoi sillä epilepsia kohtauskin olla, jos siellä oli paljon vilkkuvia valoja. Mutta ei siis, en siis yritä tässä pilkata ketään. Ei sillä. Mutta anyway. On vähän hyvin keskeisellä paikalla, sanotaan näin. Siellä alhaalla on väkeä. Tää ei hirveen pitkään oo enää hyvä paikka nyt tässä. Varovasti nyt. Joo, eiköhän lähetä, kuulkaas, käpelä mäkkeä. Tuosta paikasta. Tuo alkaa käydä liian ahistavaksi tuo sijainti. Ja noten Tier 6 Medium... Tier 6... Finglish. How does it work? Elikkä Tier 6 laitteenkin. No, on mediumeita. Oli siellä... niin, niitten olisi pitänyt... pitkä päivä. Niin, niitten olisi pitänyt livistää sieltä jo ajat sitten. Koska ne on jäämässä kahden tulen väliin ikävästi. Ja niillä olisi nopeus kuitenkin siihen riittänyt. No, ne jäi sinne. Ja ne kuoli. Ja sillä väli MC-tankki on napannut toisen tapponsa jo sieltä. Mutta T37 onnistui vahingoittamaan pelkästään telaa. Siellä. Se on nyt spotattu, mutta se ei jäänyt oottelemaan sinne, joka oli ihan oikea ratkaisu. Muts meni liian innokkaasti kyllä nyt tonne T3-4 ja T28 kimppuun. Mutsia oltais tarvittu vielä. Mutta on vähän liian tarkkuutta vaativa kuti se. Tuo olisi mahdollinen, mutta odottaa. Se kyllä näkee jo noiden puskien läpi, että kyllä se sut spottaa, että muuten ihan hyvä yritys oli, jos siis nimenomaan odotit sitä, että se olisi niiden puskien takana silleen, että se ei pystyisi näkemään niiden läpi, mutta se todennäköisesti oli sen verran lähellä niitä puskia, että se näki niistä läpi. Mutta ihan muuten ihan hyvä yritys. Totta kai tolle, kun odotti sitä vähän pitempään, niin siinä oli parempi mahdollisuus
laittaa useampi pati sisään, koska sillä kestää pitempään päästä pois siitä, kun se on enemmän esillä. Ja tämä näyttää aika pahalta. Käytännössä tässä on, no, 6-3 on tällä hetkellä, mutta VK3601 ei todennäköisesti tässä matsissa hirveitä tekemään, ja slip sliding away. No, T343 pisti hyvän tällin T34:een. Hei, nyt tarvitaan läpäisevä osuma. Huolellisuutta nytten kutien kanssa. Autoloaderilla ei ole hirveästi varaa niitä missailla, ja 2-5 on tällä hetkellä siis. Elikkä tuli 2-5. Kahden hengen koloba nousi. Onko semmoista? Ei tai ollut. Mutta, ja MC-Takki ei ole platoonissa tämän T343 kanssa. T343 on siis kiinalainen tierkasi Premium Medium Tank, jolla on 122 millinen tykki. Tekee siis kovaa vahinkoa kyllä, mutta sen kandapression on surkea, ja sen tykin handling statsit on surkeet. Eli sen tykin tarkkuus, sen tähtäysaika, sen latausaika on kaikki surkeita. Ja hyvä, että lähit poikkeen siitä. Ei mitään mahdollista läpäistä T28 edestäpäin, ellet osu kupoleihin, ja sen eteen ei todellakaan kannata jäädä. Ei varsinkaan silloin, kun on vain 569 HP jäljellä. Ja se tarkoittaa, että 2 kutia ja se on siinä. Jos se ampuu sirpaleen, sillä on jopa mahdollisuus vansatata. Muistaakseni tekee 500 keskimäärin sirpaleella. Eli silloin ihan helposti pystyy siis vanhittaamaan. Ei kannata ottaa sitä riskiä. Ja ylipäätään ei kannata ottaa osumaan näin vähillä HP:illa, koska loppujen lopuksi on varaa ottaa 2 osumaa tai enemmän kaikilta. Siellä teikaskas jälleen. Katsotaan, ei spotannut, mutta se päihäipyykin myös maan taakse nyt. T343 on yksin nyt siellä beachillä ottamassa mittaa OI:sta ja Hellcatista. Ja T343 on hyvä torninpanssari kyllä, mutta muistaakseni silloin 3 astetta, vai onko nykyään jopa 5 astetta gandepressioni? Nyt en mene lyömään päätäni pantiksi. Ui, nyt tarvittais osuma. Hyvä. Mutta missä se T28 on? Mihinkä se kerkis mukaan jo kiittää sieltä? En tiedä. Mutta T33 on niitannut nyt Hellcatin. Siellä OI oli vanhitti. Bulldogki pistää, koittaa vähän... en tiedä mitä se yrittää nyt olla siellä, mutta kyllä se nyt vähän näyttää siltä, että voiton puolelle tässä ollaan pääsemässä. T28 ei tässä tilanteessa pysty tekemään yhtään mitään. Ja tulipalo toinen. Kyllä. 2 sammutinta ei varmasti löydy. Ja T37 onkin sitten vanhitti. Bulldogki totta kai syyttää tiimiä. Omaa tiimiään siitä, että oi, nyt ollaan muuten pahassa paikkaa, koska tässä on lataus käynnissä. Ja totta kai T37 ampuu kultaa, koska onhan T71 nyt niin paksu panssari, että pakkohan se on. Elikkä vähän hävettää kyllä laittaa se oma replay siihen ekaksi, mutta hei, menkööt. Ei tää kannata vaan ole pelkästään se, että mitenkään hyvä kautta paska minä oon. Kyllä tässä välillä pitää näyttää, että en minä oo niin hyvä kuin mitä sitä... Tai on, okei, okay, oon mä ihan hyvä. Mutta on mua parempiakin, ja mua paremmin todellakin pystyy pelaamaan niinku sitä aina aika ajoin lähes joka kerta, kun näytän tilaajan replay siis. Niin sen näkee. Mutta ei se mitään. Mennäänpä katsomaan lopputulokset. Ja no, MC-tankkihan se sieltä sai sitten Ace Tankerin, High Caliberin, Top Gunin, 37,677 kredittiä, 3266 expertä tuplattuna ja ilman premium-accounttia. Sieltä yhteiseksi hyväksi pelasivat T343 ja T34.
T1, eli tuo Leopard 2015 ja MC-tankki. Ei ollut Platoonissa ei sen kummempia kommunikaatioita, mutta onnistuivat kuitenkin pelaamaan yhteen hiileen tai eri puolilla kenttää, mutta kuitenkin ehdottomasti ratkaisivat tämän matsin. Yksin MC-tankki tuskin olisi pystynyt, olisi ollut ehkä vähän, tai olisi pystynyt kyllä tässä ihan helposti, jos olisi pystynyt vaan käyttäen hyödyksi tota naamioverkkoja, kiikaria ja puskia, niin kyllä itse asiassa mahdollisuus olisi jopa ollutkin ihan yksin voittaa jopa suhteellisen helposti nyt näin niin kuin miettinyt. Totta kai se on mukavampi, kun huomio jakautuu kahteen. 3690 vahinkoa, 6 tappoa, 1633 base XP:tä, avustettua vahinkoa hurjat 637, koska eihän sitä nyt kaikkea vielä itse tehdä. 35 laukasta ampui, 32 osujista, 25 meni läpi. Siinä oli muutama vähän huonon tuurin osalta harakoille mennyt. Ja sitten oli se yksi ainakin T-150, se oli vähän huono, että se oli pikkusen liikaa oikealle tähätty. Ja sehän osui sitten sinne oikeaan tai just sinne päin, minne oikeastaan tähtäsi. Ja se oli vaunun reuna, ei hyvät mahdollisuudet läpäistä. No. Mutta tässäpä sitä olisi tällä kertaa. Häpäisin itseni ja ylistin muita. Näin se homma menee. Ja tässä on kaikki tällä kertaa ja myönnähän ensi kerralla.